esimerkiksi nyt mustia pilviä täällä, että ihan Joo. niin hetkenä minä hyvänsä niin voi rysähtää ja paukahtaa ja se voi olla, että mä tipun linjoilta ihan tyystin, mutta mennään sillä, mikä on tarkoitus. Mä uskon aina siihen, että kaikella on tarkoitus. Ja, ja en tietenkään kaikki negatiiviset, kaikkein isoimmat negatiiviset asiat, niin en mä ehkä silloin ajattele, että on tarkoitus. Mutta, mutta toisinaan ne on, Mm. niin kuin, ne on meille niitä suurimpia opettajia ja ilman sitä suurinta kärsimystä me ei niin kuin, ehkä kasvettaisi ihmisenä, me ei opittaisi asioita. Et Mm. en mäkään haluaisi muutamaa asiaa käydä läpi enää, enkä mä olisi välttämättä halunnut niitä omaan elämään ollenkaan. Mutta silti mä oon kiitollinen niistä, koska ilman niitä mä en olisi tässä. Mm. Niinpä. Mm. Ja monesti sitten jälkikäteen niin ymmärtää, että miksi joku asia piti tapahtua. Mm. Ja sitten puhutaan siitä, että nehän on tavallaan niin siunauksina lopulta. Että se on Mm. vähän, että me ei vaan ymmärretä sitä silloin, mutta vasta jälkikäteen. Ja en mäkään Mm. olisi tässä, jos ei mun isä olisi henkimaailmassa. Eli vaikka on ollut nuorena kiinnostunut näistä asioista ja käynyt kaikenlaisia kursseja, mutta sitten kun isä siirtyi toiselle puolelle, niin hän tuli niin vahvoin merkein, että sitten tavallaan hän on ollut potkimassa siellä takamukseen, että nyt on hyvä aika ruveta taas näihin asioihin kiinnittää huomiota. Mm. Eli Mm. hyvin usein just, että jos ei omalle kohdalle satu, että itse sairastuu vakavasti tai sitten joku läheinen siirtyy sinne valoon, niin nämä on niitä asioita, jotka usein laittaa meitä miettimään syntyjä syyjä ja elämää ylipäänsä. Kyllä. Mm. Ja toi henkimaailmaan siirtyneistä, me justiin juteltiin siitä, että mun omista unista ja että miten niin kuin ne henkimaailmaan siirtyneet voi ottaa meihin yhteyttä, että unet on yksi, tai sitten mikä ihan nyt on niin kuin mun mielestä on ollut ajanjakso, että se verho niin kuin tämän ja sen toisen puolen välillä on äärimmäisen ohut, tai sitä ei enää ole ollenkaan, koska musta tuntui yksiltä, että mä törmäsin johonkin ja sitten mä astuin hänen varpailleen ja kukaan ei ollut mun vieressä. Et nyt sen jo melkein niin kuin fyysisesti tuntee, että ne on tässä lähellä. Ja, Mm. se on ollut pitkä matka, että ne tulee niin kuin näin likelle ja on niin kuin näin melkein käsin kosketeltavia. Eihän se, mä oon ainakin lapsena pelästynyt ensimmäisen kerran sitä niiden niin kuin läheisyyttä tai henkimaailman niin kuin oppaiden lähelle tuloa niin, että mä oon ehkä halunnut sulkea sen osittain pois. Että mä en ole uskaltanut vastaanottaa niitä. Mm. Ne voi olla aika pelottaviakin kokemuksia alkuun. Sitten varsinkin jos on lapsia, ja sitten vanhemmat ei ymmärrä, että mitä nyt tapahtuu tai ei ole tietoisia jotenkin. Tai luulevat, että se on vain lapsen mielikuvitus, että hänellä on niin vilkas mielikuvitus, että kyllähän ne kaikki näkymättömät kaverit ovat ihan oikeasti näille lapsille esillä. Ja On. he saattavat olla henkimaailmaan siirtyneitä, mutta voivat olla myöskin henkioppaita, jotka ovat sitten muuntautuneet erinäköiseksi. Ja joskus niitä ihan meidän Mm. läheisiä. Kyllä. Ja justiin se, että minkälaisessa, niin kuin, jos mä ajattelen mun omia lapsia, että minkälainen niiden lapsuus on ollut, että niillä on ollut ihan normi arkipäivää se, että
kotona hoidetaan kivillä ja tarotkortit on pöydällä ja puhutaan astrologiasta ja on keijukaisia ja yksarvisia ja on enkeleitä ja henkimaailman juttuja. Silloin kun mä oon ollut pieni, niin ei silloin puhuttu. Se on tullut myös enemmän niin kuin ihmisten tietoisuuteen ja siitä on enemmän puhuttu näistä asioista. Et silloin on varmaan ollut ihan yhtä paljon ihmisiä, jotka on aistinut ja tiennyt henkimaailman olemassa, mutta siitä vaan ei ole puhuttu. Ja ehkä jos on puhuttu, niin on justiin ollut sitä, että kylähullu. Ja kaikki ei ole halunnut olla kylähulluja, että niin kuin karkeasti. Mm. Meillä taas kotona äiti kertoi kummitusjuttuja. Ja ne kummitusjutut oli ihan tosia, mitä niin hänelle ja sinne hänen kodissaan siellä läheisille oli tapahtunut. Ja se oli aika mielenkiintoista sillä lailla, että, mutta sitten kun mä aloin sitten kertomaan viestejä isältä, kun isä otti yhteyttä ja mähän kirjoitin niitä sitten hänen vastauksia, me kirjoitettiin toistemme kanssa, niin hän sanoi, että ei sit, niin pitkän aikaa sen jälkeen, kun se oli niin ensimmäiset tämmöiset, niin hän mulle sanoi äiti, että hän ei alkuun tykännyt niistä. Ja mä sitten ihmettelin, että no miksi? Koska isähän tuli sillä luonteenpiirteellä, mitä hän tietenkin oli eläessään, että hänet tunnistaa, mutta myöskin kaikessa rakkaudessa. Että ei tarvitse pelkää, mutta siellä, sitten kun hän itse koki hänen läsnäolonsa ja näki ja kuuli, niin asiat, ääni muuttui kellossa ihan toisenlaiseksi. Eli se, että ei tarvitse pelätä näitä meidän rakkaita, jotka ottavat yhteyttä sieltä toiselta puolelta, koska he haluavat auttaa meitä. Ja se on aivan hieno asia. Ja sitä apua voi aina pyytää. Ja niin kuin säkin sanoit mulle niin simppelin asian, että kun apua pyytää ja haluaa tietää, kuka tulee, niin pyytää, niin kuin, että sopii jonkun tunnisteen, että millä se toinen henkilö tulee. Että voi jopa itse määritellä sen. Mutta mä en ole Vaarin kanssa määritellyt sitä, mutta kun se tupakka maistuu kielen päällä sillä siunaamalla hetkellä, kun Vaari tulee ja se on ihan niin kuin aito tupakan maku kielen päällä ja se ei meinaa millään lähteä pois. Niin kuin... Sitten sä voit sitten sille sun vaarille sanoa, että kiitos, mä huomasin, että ei tarvitse enempää näyttää. Eli mulla oli kerran silloin mediallisella peruskurssilla, kun harjoiteltiin, oltiin niin meidän kurssilaisten edessä niin viestinvälitystä tai alkuun ehkä niitä tunnisteita ja tuli aivan hirvittävä kaljan haju. Mun piti oikein näin kädellä tehdä. Nyt olisi hyvä tämä viukka siihen hommaan. Niin ja kukaan muu ei haistanut sitä, niin mulle opettajat vaan sanoivat, että hei, sä voit vaan pyytää mielessäsi, että kiitos, mä huomasin, että ei tarvitse näyttää enempää, ja sitten se siitä. Mutta sitten kun on välillä niin kovapäinen, että ei usko, niin sitten se tarvii varmaan olla enemmän. Että kun tulee näitä tuoksuja, niin se voi olla vähän, että luulee, että no mistä tämä nyt tulee, onko mulla ikkuna auki tai onko tämä käynyt joku tai muuta. Että usein saattaa sitten ruveta selittelemään niitä, normalisoimaan sillä lailla, että tämä nyt on varmaan jostain. Mutta sitten ollaankin henkimaailmasta. Mun isä pystyy liikuttelemaan esineitä, pystyy siihen edelleenkin. Pojan kauko-ohjattava auto, joka oli kiinni ja jossa ei ollut tööttiä, niin se tööttäisi ihan kunnolla. Koska mä harvemmin näen tai mulle näytetään kuvia ja nykyään mä tiedän, että mun täytyy sitten, silloin kun mä teen töitä, niin mä katselen ympärilleni, että onko täällä jotain sellaista, mihin mun pitää kiinnittää huomiota. Mutta silloin kun mä en ole auki koko ajan, niin näitä voi siis todellakin hallita, näitä henkisiä lahjoja, niin hän pisti sen auton tööttämään, että no sekös on, että et huomaa. Ja itse asiassa se sattui pojan syntymäpäivänä, niin että hän halusi onnitella poikaa. Kyllä ne
ne tulee läpi keinolla millä hyvänsä. Kyllä, ja sitten välillä sekin, että jos jotkut tavarat, esineet katoavat ja tietää, että tasan tarkkaan niillä on joku oma paikka ja siellä sen pitäisi olla, mutta ei vaan ole. Ja sitten Mm. joskus myöhemmin se sinne ilmestyy, niin kyllä sieltä henkimaailmasta sitten on joku vähän jekkuilemassa, että no huomaatko nyt, että täällä on. Mm. Se on, toi on, mä muistan aina sen, kun mä ostin ihanan sellaisen, mä oon unohtanut kivien nimet, mutta se on sugaliitti. Ja Mm. mä ostin sen Vaasaan. Sitten mä muutin Helsinkiin, tai mä muutin itse asiassa Vantaalle. Ja sitten mä muutin Helsinkiin Haagaan. Ja mä olin siellä jonkun aikaa asunut. Ja sitten mä tein yhden päätöksen. Mä löysin sen kiven sieltä sängyn alta. Mä tiesin, koska mä liitin sen arkienkeli Mikaeliin, niin mä tiesin, että okei, päätös on oikea, että ohjauksessa ollaan. Että mä en käsitä, miten muuten se on voinut 2 muuton jäljiltä löytyä mun sängyn alta. Mm. Kyllä. Mutta Et eikö se ole ihania merkkejä? Mm. on. Mm. Ja Ja, vahvistuksia. ja se on, mm, ja siitä tietää, että on ohjauksessa. Ei olla yksin. Mm. Kyllä. Ja tosissaan, kun sieltä saa pyytää apuja ihan arkisiinkin asioihin, että, ja pyytää rakkaudella ja luottamuksella. Ei sit mieti, että millä lailla se apu tulee perille. Että antaa heille vapaat kädet sitten tuoda sen, että Mm, ne vastaukset saattaa tulla toisen ihmisen kautta tai juurikin noin, että kivi löytyy mm, sieltä sängyn alta sitten tai jotain muuta merkkejä tai muuta. Että mm, kyllä heillä on kyllä keinot saada se viesti perille jollain lailla. mm. Ja täytyy vaan luottaa. Nimenomaan tämä on semmoista, että sitä uskoa ja luottaa. Ja totta kai ne sitten näitä henkisiä lahjoja pystyy harjoittelemaan ja kehittämään. Nehän kehittyy ajan saatossa kyllä. Mm. Joskus Ja voi, nyt, siis nämä, piti vaan sanoa, että joskus nämä henkiset lahjat saattaa avautua ihan yksi, kaksi yllättäen, jolloin se saattaa pelottaa. Mutta niitä voidaan todellakin toimia sillä, että ei ole 24/7 auki. Ei ole mm, tarkoitus sillä lailla, että koko ajan nähdään ja kuullaan. ei. Ja mä meinasin vaan sitä, että kun sä puhut niistä henkisistä lahjoista ja avautumisesta, että meillähän Mm. on Vaasassa alkaa syksyllä se astromediaalinen kurssi, 6 kerran kurssi. Ja sitten meillä on Mm. Karjaalla on elokuussa se 1 päivä, että niin kun voidaan tai mehän käydään sillä kurssilla ja siinä päivässä justiin näitä mediaalisia harjoituksia läpi. Ja sitten totta kai astrologiaa niin siihen itsetuntemukseen. Molempien sivuilta löytyy lisätietoja ja tarkempia päivämääriä näistä. Kyllä, ja sitten varmaan jossain vaiheessa ehkä Zoominkin välityksellä opetetaan näitä asioita. Ää, mm. Ja aina Mm, oikeasti se, mikä kellekin resonoi, niin se on tärkeää, että se tuntuu hyvällä. Ja meillähän mm, on jokaisella oma henkiopas ja suojelusenkeli ihan syntymästä saakka. He voivat olla mukana niin kuin useamman elämän ajan. Suojelusenkelistä puhutaan, että hän on ollut aina. Ja opas saattaa olla niin kuin muissakin elämissä ollut mukana. Ja sitten nämä meidän läheiset, jotka siirtyy sinne toiselle puolelle. Ja siellä voi olla muitakin oppaita, henkiparantaja-oppaita sun muita. Että, kyllä meillä on semmoinen iso taivastiimi jokaisella siellä auttamassa.
Ja Mm. tähän täytyy sanoa se, että mä kerran kuuntelin, Heihaus on tämmöinen kustantamo, jolla on näitä henkisen alan ja hyvinvointiin liittyvää kirjallisuutta ja kortteja kaiken näköisiä. Ja heillä oli tämmöinen tapahtuma netissä ja mä kuuntelin sitten, siellä oli medioita sun muita kuuluisia nimiä, haastattelivat toisia ja sitten joku siellä sanoi tämmöistä, että hän oli pyytänyt sitten kerran, että oli meditoinut ja pyytänyt siinä meditaatiossa, että tämä oma henkiopas ja suojelusenkeli poistuvat hänen läheltään. No munhan piti kokeilla sitä. Ja tästä on jo monta vuotta, kun mä sitten kokeilin sitä. Se oli pisin 10 sekuntia mun elämässä. Että se oli niin hirvittävä olo. Se oli niin tyhjä olo. Siis ihan kamala olo. Että jos joku haluaa kokeilla, niin kokeile. Mutta äkkiä pyysin heidät takaisin. Ja sitten vaikka se ei ollut semmoinen huippuhyvä päivä, niin se normaali olo alkoi tuntua tosi hyvältä. Mm. Eli joskus kun meditoi tai on muuten vaan niin huippuhyvä olo, niin siis se on aivan mieletöntä. Mutta siinä päivänä ei niin ihan sellaista ollut, niin, mutta kun he tulivat sitten takaisin, niin se oli ihan uskomaton fiilis, kun he olivat poissa. En siis varmaan kestäisi Mm. päivääkään, kun 10 sekuntiakin tuntui liian pitkälle. Mm. Se on. Eli, Ja eli se oli mun tavallaan opetus siitä, että usko ja luottaa, että he ovat siinä. mm. Se on ehkä me ajatellaan kanssa jotenkin, tai mä en oikein tiedä, mutta jotenkin, että pidetään se, niin kuin, tai sitä ei voi pitää itsestäänselvyytenä, että ne on siinä. Mutta jotenkin, kun ne on siinä aina, niin me ei ymmärretä sitä, että miltä se tuntuu, kun ne ei olisi. Et tiedostamattaan niin kun me nautitaan siitä, että ne on siinä. Me ei ymmärretä sitä, että miltä se voisi tuntua, jos niitä ei olisi. Ja mä en aio kokeilla. Ei kannata kokeilla, jos vähänkään tuntuu siltä, niin en suosittele kyllä, mutta sillä ainakin niin saa itsensä vakuuttuneeksi siitä, että he ovat Mm. siinä. Toki on selvänäköisiä, jotka näkee, sitten on Mm. selvätuntoisia, jotka tuntee, sitten on niitä selväkuuloisia, jotka kuulee. Ja sitten on vaan, se tieto voi tulla myöskin suoratietona. Sitten on tämä, näistä henkisistä laajoista totta kai on myöskin parantaminen, parantava energian välittäminen, mutta luovuus ihan niin monella eri tavalla myöskin se luovuus. Eli kun Mm. on siinä se inspiraatio, semmoinen se tekeminen näin, niin kyllähän sä oot ihan toisessa sfääreissä, kun sä teet. On, on. Se on myös sellainen Onks, energian kohottaja. kyllä, ja mä katson, että onko se summaalaamia tauluja siellä takana. Joo, tämänpuolimainen on, tämä on niin Merikan Okei, lähialueella. se ei näytä niin. Okei, se on se, mä oon katsellutkin sitä, joo. Joo, joo. Mutta se ei niin näy niin tarkasti tähän, mutta sun taulu on aivan mahtava. Ja Kiitos. sullahan ei sitten myöskin näitä Vaasassa ja Petsmossa näitä maalauskurssejakin. Joo, eli Mm. luovuusmatkalla kun tullaan tänne Petsmoon perälle. Tämä on meidän kesäkoti, niin täällä meren äärellä luonnon keskellä saadaan maalata. Ja aina on astrologiaa, että käsitellään niitä luovuuden teemoja kartalta. Ja ei tarvitse tietää mitään astrologiasta, ei tarvitse osata maalata mitään. Me laitetaan väriä värin viereen ja nautitaan vaan niin kuin siitä olosta ja ilosta, että ollaan kokoonnuttu yhteen. Ja useimmiten siitä kuitenkin syntyy jotain. Et, et Ihan tärkeintä varmasti, ihan varmasti syntyy. Ja mä voin sanoa, että kun mä en osaa ilman henkimaailmaa apua maalata, piirtää tai kirjoittaa, niin kun he ovat läsnä, niin kyllä kaikki osaavat. Ja ylipäänsä se
eihän sitä tarvitse tehdä semmoista hienoa, jos ei osaa tehdä hienoa. Mä en osaa tehdä pientä yksityiskohtaista, mutta se, että saa läiskiä niitä värejä, niin siitä se värien energia ja sitten se yhdessä tekemisen energia, niin se on tosi ihana tehdä yhdessä. On Ja koska se kyllä. Ja just, luovuus, mm, nyt vähän pätkäs, mutta se, että se luovuushan tuottaa iloa, kun sä näet omien käsien jäljen. Ja luovuus ja ilo yhdessä vahvistavat sitä yhteyttä myöskin sinne henkimaailmaan. kyllä. Koska ilon energia nostaa meidän värähtelytasoa. Mm. Ja sitten taas henkimaailmasta he tulee meitä vastaan, että he laskee sitä, että me voidaan kohdata. Ja Joo. tosissaan kun puhuit tuossa, että se verho ohenee tai sitä ei juuri enää ole, niin hehän ovat vain ajatuksen päässä. Ei yhtään sen kauan. Mm. Sitä ei aina Mutta muista. hei, ei aina muistanut. Kerros vähän, miten sun astrologia-ura lähti käyntiin. On mun ura. Kyllä. Mä muistan, että 92, kun mä oon ollut Vaasan Kemiran tehtailla töissä, niin Mm, mun työkaveri on puhunut varmaan ensimmäisen kerran. Ja mä muistan, että mä oon silloin jo jotain planeettoja tai tällaisia asioita pohtinut ja niin kuin miettinyt. Mutta, ja 94 mä oon ostanut ensimmäisen kirjan, ja se on niin kuin se todistuskappale siitä, että se on ollut 30 vuotta mun elämässä jotenkin mukana. Tämä on mun ensimmäinen kirja 80-luvun alusta, silloin kun mä ystäväni kanssa näitä laskin ja piirsin käsiin niitä syntymäkarttoja. Tämä on englannista tilattu, sitten tilattiin myöskin niitä efemeriiditaulukoita. Mun piti kaivaa tämä esiin koska tämä oli niin hauska tämä. Ja se, että vaikka mä en silloin osannut niitä aspekteja laskea ja muuta tämmöistä, niin kuinka tuolta löytyi sitä tietoa itsestä. Mhm. Kyllä. Ja Ja nyt se oli sä, suurin syy, miksi mä oon lähtenyt. mm. Ja hei, sulla oli niitä uusia kirjoja siellä, Joo, niitä karmatologiaa. varma. Kuun solmut oikeastaan liittyy karma-astrologiaan. Tämä on se ensimmäinen Annen, Johannan ja Liisan kirjoittama kirja. Ja tämähän myytiin loppuun. Ja nyt siitä on Mm, painos, tällainen. Ja mm, sitä on vähän päivitetty. Ja kiitos kuuluu Klaus Rahikaiselle, joka kustansi tämän että saatiin se lisää myyntiin. Ja mm, tämä on, tää on mulle tuonut elämään tosi paljon uutta tietoa, oikeastaan ehkä kaikkein eniten. Mä oon mm, astrologia opiskellut 2000-luvun alusta ensimmäisen kurssin ja sitten kun se on ollut välillä enemmän, välillä vähän vähemmän arjessa mukana, niin nyt viimeiset 4 vuotta niin aktiivisesti, että välillä miettii, että onko pakko käydä töissä ja onko pakko tehdä jotakin muuta. Voiko vaan lukea astrologia? Mutta kiitos sinun, Kirsi Teresa. Tuo toinen painos on totta, eli tuo toinen kirja. Sun sinnikkyyden ansiosta. Sä oot ollut joka välissä puhumassa ja oot ottanut selvää näistä myöskin näistä kustantajista. No, Ja mehän oltiin silloin siellä kiva. Vaasassa. Me oltiin niin, Me oltiin Klausin kanssa festival. vierekkäin Joo. pöydissä. Joo. Me oltiin nimittäin Festiva-magikassa Vaasassa yhtä aikaa. Se on tosi hyvä, että otit asiaa esille, koska Mm, toi on todella hyvä kirja. Ja se, että se edellinen kustantaja ei sit ymmärtänyt, on tärkeää. mm. Mm. Ja kun ei ole toista kirjaa,
mä näytän tätä uudempaa, missä olisi suomeksi Mm. tämä tieto erikoiskarmoista, Joo. koska Johanna, Anne ja Liisa on niin kuin lukenut, suomentanut saksalaisten ja ranskalaisten astrologien kirjallisuutta, mitä ei ole edes käännetty englanniksi. Et se, mitä Mm. täällä lukee, niin osa ei ole edes englanniksi, se on vain suomeksi. Meillä on nyt jotain ihan uniikkia tietoa. Ja tuon kun saisi vielä ruotsiksi. Tuon kun saisi vielä ruotsiksi ja englanniksi, niin se olisi aika mahtavaa. Että sitten seuraava Mä projekti. tiedän, miten pitkällä ruotsinkielinen kirja on. Mm. Tämä kysyy. Hyvä. Joo, kyllä. Ja, ja mitä karma-astrologian avaimet, niin kuin mulle se on niin kuin kuun solmujen kautta lähdetään liikkeelle. Tai onhan siellä paljon muitakin teemoja, mitkä näkyy niin kuin kartalla, että mikä tuo karmaa. Mutta kuun solmut on ollut mulle sellainen niin kuin tosi iso juttu. Ja Mm. mä voinkin näyttää, miltä ne näyttää. Että jos sä katot omaa karttaa, esimerkiksi astro.comin sivuilla saa tehtyä kartan, ja sitten on Seppo Tanhuan astro.fi-sivut, niin tuo on laskusolmu ja tuo on noususolmu. Ja Mm. laskusolmu kuvaa, niin kuin puhutaan, että kuun laskusolmu, ja sitten se voi olla niin kuin, alasolmu, niin rakkaalla lapsella vaan monta nimeä. Se kuvaa niitä asioita, mitkä me tuodaan niin kuin menneistä elämistä. Et, siellä on meidän totuttuja tapoja, sellaisia, mikä on niin automaattisia, että me ei edes hoksaa. Siellä on myös meidän automaattiset lahjat, mitä me ei välttämättä nähdä ja ymmärretä. Mm. Ja sitten yläsolmu, noususolmu, kuvaa taas sitä, tai sitä voidaan sanoa pohjoinen solmu, eteläinen ja pohjoinen solmu. Niin noususolmu kuvaa sitä suuntaa, mihin meillä on mahdollisuus kasvaa, mihin suuntaan mennään. Se kuvaa sielun sopimusta, elämäntehtävää, sielun kompassista puhutaan välillä. Ja niiden kautta solmujen hallitsijaplaneetoista voidaan laskea erikoiskarmat. Ja ne erikoiskarmat on vaan näissä kirjoissa suomeksi. Sitä ei ole missään. Mm. Mm. No, Ja, mulla on kuukarma äitiin, joka mm, selvisi ilman tuota kirjaakin, mutta nykyään, no niin, hän on jo siirtymässä pian toiselle puolelle, mutta oli mielenkiintoista sitten, että sen pystyi toteamaan tuolta, että se löytyi tuolta mm, kirjasta. Mm. kyllä. Ja Mm. mulla on itsellä on plutokarma, mikä on osittain ymmärrän elämääni pikkasen paremmin. Ja Mm. sitten on palvelemisen karma, että sekin vähän niin kuin avasi näitä omia asioita, niin kyllä se, ja sitten se on jatkuva tutkimuksen lähde. Tähän Mm. astrologiaan ei tule koskaan valmiiksi. Et jos joku sulle sanoo, että hän on valmis, Mm. niin tiedät, että se ei puhu totta. Mm. Ei. Ihan sama myös mediolla ja näiden henkisten lahjojen kanssa, että koskaan ei ole valmis, että aina voi oppia jotakin uutta. Mm. Jotain mulla nousi tuosta mieleen, mutta katsotaan tuleeko se. Aina on niin paljon kaikenlaista, mitä pitäisi sitten sanoa tulla mieleen ja sitten tulee taas toinen asia mieleen ja näin. Mutta toi on kyllä, niin sen, no niin kato, heti kun sieltä se tulee, niin olen itse miettinyt sitä, että kun meillä on se sielun suunnitelma, tehdään ennen kuin synnytään tänne, että missä ne suuret linjat niin tavallaan määritellään, niin minua on itselläni naurattanut se, että minkälainen astrologi siellä toisella puolella on, kun ajatellaan, että mitä kaikkea sinne sitten siihen syntymäkarttaan sit sisältyy, että kuinka tarkkaan siellä on sitten laskettu, että no niin, nyt sä sitten synnyt tuolla ja miten ne kartassa kaikki vaikuttaa sitten sinuun, että
mitä on tarkoitus, että sä opit. Ja se, kun valitaan vanhempamme sun muut, niin ne olisi tosi mielenkiintoisia. Mm. Mm. Ihan pikku hetki. Mä otan tietokoneen tepselin pois seinästä. Meillä rupeaa rytisemään. Ukkonen jyrisee siellä, okei, ota ihan kaikessa rauhassa. Nämä on Noin. siis no niin, ja siis astrologia on kyllä juuri silleen, että jos sä haluat oppia tuntemaan itsestäsi enemmän, tietää miksi tietyt asiat ehkä saattaa ärsyttää ja mitä sulla on potentiaalia sun muuta, niin kyllä suosittelen Kirsi Teresan tulkintoja, koska mä koen, että sun kanssa sä osaat puhua sillä lailla, että mä ymmärrän, mistä puhutaan. Eli vaikka olen itsekin näitä tutkinut ja laskenut ja on saanut tulkintoja ollut livenäkin muiden kanssa, niin kyllä sä osaat sillä lailla jotenkin tuoda sen hyvin käytännönläheisesti ja silleen ymmärrettävästi, että ei tarvitse ruveta vääntää rautalankaa, että eikö se nyt mene perille. Kiitos. Kun mä oon itse miettinyt sitä, että kun mä oon käynyt tulkinnassa, että jos puhutaan pelkkää tekniikkaa, niin eihän mä saa siitä mitään kiinni. En mä saa sitä mitään irti. Mä Mm, oon mm, yrittänyt opetella, että mä puhun niin kuin asioista asioiden nimellä. Ja jos joku haluaa tietää, että se nyt on Neptunuksen yhtymä Veenukseen, joka voi tehdä niin kuin, maailmankuvasta ehkä vähän sellaisen ruusunpunaisen, niin kuin se on minulla. Ja se ei tarkoita sitä, että se on aina ruusunpunainen, vaan se voi olla hetkittäin. Ja sitten toinen, mitä paljon kysytään, että no miksi kaksosilla on, jotka syntyy niin kuin yhtä aikaa, niin miten ne on niin kuin, miten ne eroavat? No ensinnäkin kaksosetkin tulee yksitellen maailmaan. mm, Ja se kellonaika on se, joka ratkaisee esimerkiksi nousumerkin ja huonesijainnin. Niin se jo tekee niistä erilaisen. Ja, mm. ja heilläkin on usein omanlaiset luonteet valmiiksi, kun he tulee tänne. Kyllä, ja Ja sen takia, kuulin vaan erään äidiltä, jolla on kaksoset, että toinen kaksosista on oikeakätinen ja toinen vasenkätinen. joo, Identtiset kaksoset siis. nyt ihan pieni hetki, mä käyn laittamassa nyt vähän paikkoja kiinni. Puhu sä vähän aikaa. Alkaa siellä olla sitten kovempikin ukkonen. Toivottavasti siellä on kissat jo sisällä. Tämä on aina mielenkiintoista, tämä, että miten tämä luontokin vaikuttaa näihin meidän lähetyksiin. Ja ylipäänsä siis meillä on näiden teknisten laitteiden kanssa välillä ollut ongelmia, mutta siis astrologia on tosi mielenkiintoista, jos haluaa niin todella oppia itsestä, mutta myöskin sitten läheisistä ja sitten näistä, jos haluaa niin oppia ymmärtämään läheisiä, niin sitten heidän kartoistaan myöskin ja sitten on näitä kaiken näköisiä tulkintoja. Mutta itse asiassa Kirsi Teresalla on nyt muistaakseni noista kuusolmuista heinäkuun loppuun saakka tarjous, eli kannattaa käydä siellä Sun tähden sivuilla suntahti.fi. Ja sieltä löytyy sitten, mä tässä mainostan jo sun tulkintaa kuusolmuista, eli käydä sieltä Sun tähden sivulta sitten kurkkaamassa, että jos innostuu nyt niistä, koska siis mä puhun jopa mun asiakkaille puhun välillä näistä, kun ei aina ole se välttämättä se henkimaailman yhteys, mutta ylipäänsä elämästä ja mihin suuntaan mennä elämässä, niin toki sieltä oppaat ja läheisetkin tulee neuvomaan, mutta puhun usein heille myös näistä kuunsolmuista, että jos jotenkin
on vähän epävarma siitä suunnasta itse. Niin sieltä Mm. löytyy tukea sitten siihen, että ja sun kautta sit saa lisättyä. Ja kuunsolmut on tosi hyvä keino niin kuin miettiä sitä, että ihan jopa ammatillisesti, mitä voisi olla, ja Mm. niin kuin ihan lasten koulutuksen niin kuin pohdintaa, että se kartta on aina monitasoinen ja se palvelee meitä siitä syntymän hetkestä kuolemaan. Mm. Ja vaikka olisi niin kuin, samana päivänä syntyneet, mutta kun aina niillä kaksosilla, että kun me aina reagoidaan eri tavalla siihen meidän syntymäpaikkaan, meidän läheisiin, meidän opettajiin, meidän lapsena varsinkin niin kuin päiväkoti, lastentarhat, koulut, että minkälaiset vaikutteet me saadaan, miten me koetaan, että se aina vaikuttaa siihen omaan. Ja sen takia mä tykkään tehdä keskustelevia karttatulkintoja, koska ei se kartta oikeasti kerro sieltä, niin kuin toiset sanoo, että no näetkö sä kaikki salaisuudet. Mä en näe niitä salaisuuksia sieltä kartasta. En, niin kuin, Joo. salaisuudet saatte pitää, mutta keskustelua, koska silloin sä saat enemmän irti siitä sun karttatulkinnasta, kun me jutellaan niitä asioita auki ja sä oivallat. Se voi olla, että vain yksi pieni oivallus meidän keskusteluista avaa sulle tosi isot portit siihen sun oman niin kuin, sielun tehtävään tai elämän tehtävään, tai vaan, että sä tiedät, mitä sä päätät, mitä sä haluat, mihin sä meet, mitä sä teet. Mm. Kyllä. Mm. Välillä on toi sun kuva pätkinyt, mutta ääni on tullut oikein hyvin perille. Hyvä. Eli joo, nämä tekniset yhteydet vähän on. Ja sitten kun se ukkonee siellä, mutta siellä aurinkokin paistaa vielä. Meillä paistaa aurinko, mutta meillä tippuu oksilla, tippuu käpyjä sellainen määrä täällä. Ja mulla oli tuossa lasiterassilla vähän ovia auki, niin mulla oli pakko käydä laittamaan sitä kiinni, kun tulee Mm. tavaraa sisälle. Joo. Tällainen kaunis ukonilma meillä tänään. Joo. Karjalan Mm. suunnalla vielä aurinko paistaa vähän pilvessä ja erittäin kuumaa vielä tähän aikaan illasta, mutta huomenna se ehkä sitten jo viilenee. Aika lailla voi olla, että 10 astettakin Mm. tippuu. Lämpötilat nautitaan vielä. Mm. Kyllä, kyllä. Mm. Meillä on ihan sama tilanne täällä päässä. Joo. Joo, Mm. tota, ö, mä en kovin paljon katsonut, kun sä eilen väläytit. Hei, eilisestä tuli mieleen, me ollaan unohdettu puhua, että Oi. Uudesaisti auttajien puolella me aloitetaan Mm. 1.7., eli maanantai, itsensä rakastamisen haaste, joka kestää 21 päivää. Tule meidän mukaan. Mm. Kyllä. Ja meillä olikin siitä eilen live tuolla Kuudesasti auttajien puolella, mutta keskusteltiin itsensä rakastamisesta ja ei se mikään helppo nokki ole. Me ollaan usein niin armottomia itseämme kohtaan, että niin paljon helpompaa toisesta nähdä ne hyvät kuin itsestä, mutta että tosissaan tuon haasteen tarkoituksena on vähän niin kuin, että ruvettaisiin miettimään näitä asioita, koska se rakkaus lähtee täältä itsestä. Kyllä, ja se on niin kuin oikeastaan itsensä rakastaminen on ehkä niin kuin nopein tie sellaisen niin kuin energian kohottamiseen. Ja Ootkohan sä siellä vielä, kun
ääntä ei enää tule, mutta joka tapauksessa että se itsensä rakastaminen on, se lähtee itsestä. No nyt kuva liikkuu, joko sun äänikin sieltä kuuluu? Jotain sieltä alkaa kuulua, naurua ainakin. Eli nyt kannattaisi niin haastaa itseänsä, miettiä niitä asioita, että mitä on ne, mitä itsessään rakastaa. Tulla maanantaina mukaan ja nimittäin me haastetaan itseämme ihan yhtä lailla. Kyllä. No niin, Ihan kyllä haluaa muutkin linjoja. Joo, eli ihan yhtä haasteellista se on itsellekin miettiä, että mitä nyt on semmoista, mutta se todellakin nostaa energioita. Ja silloin kun sä rakastat ja arvostat itseäsi, niin sä olet myöskin rakkausmagneetti. Vedät rakkautta puoleesi, ymmärrät paremmin itseäsi ja muita ihmisiä ja ylipäänsä niin kuin, on helpompaa hyväksyä toiset semmoisena kuin he ovat. Oppii rakastamaan pyyteettömästi myöskin. Eläimethän meillä on, kotieläimethän meillä on niitä rakkauden tuojia ja opettavat meitä myös rakastamaan ja näyttämään tunteita, jos ihmisten kanssa on välillä haasteellista. Joo. Mun ääni kulkeeko mun kuva sinne asti? Ääni kulkee ja kuva vähän silleen hitaalaisesti, välillä pätkissä, mutta kuitenkin oot siellä. Näkyy sun hymy sieltä. Pitäisiköhän meidän lopetella ja ottaa toinen live toiseen kohtaan, kun saadaan täältä tämä ukoilma hoitaa, mitä meni nyt sähköt. Ja... Ai sähkötkin meni nyt, okei. Mene nauttimaan ja katsomaan. Voimautella, siis turvallisesti täytyy olla. Näinhän se on. Mutta joo. Hei, kiitos kaikille mukanaolosta. Ja mehän ollaan sitten iltateellä tai päiväkahvilla sitten joku toinen kerta. Kyllä. No niin. Sieltä lähti Kirsi Teresa ja heippa vaan kaikille. Mä sammutan itse täältä tämän tallennuksen.